Get ready with me suomen kieleksi. Mä oon nähnyt, että jotkut on tehnyt tämmöisiä videoita, missä ne tekee Get ready with me niiden äitien kieleksi. Niin mä ajattelin, että nyt se on mun vuoro koittaa. Ja miksi mä osaan suomen kieltä? Jos on niin, että mun isi on Suomesta, hän muutti Ruotsiin, kun hän oli aikuinen. Ja mun äiti on myös suomalainen, mutta hän on syntynyt Ruotsissa. Ja mehän ollaan sitten aina puhuttu suomen kieltä kotona, niin sitä varten mäkin puhun suomen kieltä. Mutta mä aina vaan asunut Ruotsissa. Ne ei tuu milloin samanlaisiksi, mutta ei se haittaa. Jotta mitä on hirveän kivaa on, että nyt sunnuntaina kello 16.00, 7. päivä, niin ensimmäinen episodi mun, mä en tiedä mitä sitä sanoo suomeksi, on mitt frågesportsprogram tulee. Se on ohjelma, missä influencerit kilpailee, kuka osaa vähiten. Niin kato mielellä sitä. Tässä on dagens look. Kiitos, että katsoitte.